Se on Teemu Dustmoversilta, morjes. Tällä kertaa lähdetään irrottamaan toinen niitä takakylki, katsotaan mitä yllätystä sieltä löytyy. Eli ei kun porraamaan ja rälläköimään. Let's mennä. Sehän irtos helposti. Eli taas pisteet auki. Niin kuin näkyy, pisteet ajettu auki. Tällä puolella ei ole edes yhtä pahaa tämä nurkka, mitä toisella puolella. Täällä ei ole juuri. No pikkusen tuolla allalla on ruostetta ottanut, mutta täällä yläpuolella ei. Eli ihan hyvä tilanne. Ei mitään se osalta. Tämä reuna on kyllä ruostunut. Näin jo siitä silloin rälläköön pikkusen pois noita, mutta se on ruostunut. Se on ruostunut. Tällä puolella on ne pikkusen rajallisemmin tuota tilloa, kun se on täällä pöydän puolella, mutta hyvin täällä mahtuu puuhastelemaan. Tällä puolella piti kanssa kokeilla, että miten se rupeaa asettumaan tuo uusi paneeli, ja kyllä täälläkin nämä tehdään saumat, niin se vaan siihen nätisti käy sitten. Alunperinhän nämä ei ole pisteellä kiinni, kun nämä on messingillä juotettu, mutta ehkä minä muutaman reijän porraan, kolme reikkää tuohon, ja sitten mikillä hitsoo ne sitä pisteellä kiinni, että jos joskus tulee jotakin, te pitää irrottaa, niin saa porattua ne pois. Ja tosiaan tätä ei ole korjattu vielä. Toisestahan me hitsattiin nämä umpeen. Mutta tässä ne on vielä. Ne pitää hitsata. Sitten joku on vähän tehnyt tilloa renkaalle lisse ja vääntänyt noita reunoja ulospäin. Niin minä tässä nyt on ehtinyt sitten autopeltiseppää, joka ottaisi hommaksi ja oikaisisi nuo. Ei ne nyt livenä, ne ei älyttömän pahat ole, mutta kyllä ne erottaa. Niin haluaisin ne pois siitä. Mutta on se tälläkin puolen tuo pulukkakylyki, niin on se vaan mukavan näköinen. No tässäkin tämä sauma käy ihan niinku tehas tekoisesti ja tosiaan messingillä on juotettu nämä tehtaalla kiinni. Eli tuosta ajoin messingit pois. Siinä on se sauma, missä tämä on joskus laitettu, mutta tässä tuommoinen rako siinä oli sitä messinkiä aikaisemmin. Niin. Se sitten tuosta pistetään paikalle ja saumat sitten, no nyt sitä pitäisi vähän painaa, mutta saumat sinne asettuu ihan niin kuin ne on tehtaalta lähtiessä. Eli no problem. Pulle on kylyki, voi. Pulle on niinku autonrakentajan maha. Sitten tällä puolellahan se on myöskin sama homma. Eli sisälokari pitää tehdä. Tässä ei ole niin tarkka, kun ei ole tuota bensaluukkua. Niin. Sinne se pitää ruveta värkkeämään ja tuonne joutuu pikku paikan hitsoamaan. Hyvältä se rupeaa vaikuttamaan. En tiedä montakohan E30 M3 replika kabriolettia on tällä hetkellä Suomessa rakenteilla ja montako orkisosilla tulossa, mutta ainakin yksi kappale tässä. Ja hommat vaan jatkuu. Ja tässä on jo pikkusen ruvettu tekemään tätä sisälokaaria. Tällä puolellahan se on niin vähän erilainen homma kuin toisella puolen, kun tällä puolella ei tosiaan tarvitse sitä tankilukun seutua mitenkään huomioida, niin sen kun vaan sitä pyöräyttää se nätiiksi. Ja tosiaan tässäkin kokkella niin lähellä ulkoreunnoa mennä kuin mahdollista, että on siellä sitten rattalla tilloa pyöriä. No joutuu tämmösiä halakkeemmia tänne, tai joutuu halakasemman näitä, että pystyy sitten nätimmin taivuttelemaan, niin ne on vaan hitsattava sitten umpeihin. Hiottavaa kaikki tasaiseksi. No siitähän se lissee peltiä ja aina koesovitusta. Otetaanhan pölyjä pois. Mitä vuosien aikaa helmoihin mennyt? Thank you.
hommat ei kun jatkuu. On pöllytetty nyt Heleman sisältä ihan kaikki hiekat pois. Saataiskohan me näkymään tuolta. No tuolta nyt pikkusen näkyy, on siellä vähän tuommoista hiekkaa. Hiekkajuttua, mutta siellä ruostetta on. Ne on sieltä kaikki nyt puhdistettu. Mutta tälläkin puolen tuo kaari on nyt tehty niin, että siellä varmasti mahtuu rataas pyörimään. Elikkä se on ihan tuota ulkomuottoa myöten. Toki sisälokaari, niin ei tuu sen kanssa ongelmia. Kahtoo tuossa ruppeisko koritinnaa kokeilemaan tämmösiä, niin ei tarvitsi sitten pakkeloja ollenkaan, kun täyttäisi vaan tuon raon tuosta koritinalla. Messinkiä ei pysty, vaikka sitä löytäisi, koska se vaatii niin älyttömän lämpötilaan, niin sitä ei tulla sulattelemaan näihin, vaan voisi kokeilla sitä koritinnaa sitten. Vaan nyt ei kun vielä kylykkeä siitä pois ja sen jälkeen tehdään tuonne taakse tuo pikku paikka ja sitten sitä pitää ruveta näitä muita ruostevaurioita korjailemaan. Esimerkiksi niin tuo kaasupolkimen juuri ja joo, pikkusen etennöi tässä tämä saumakohta, mihinkä tähän tulee takakylki vastoamaan. Tämä on ottanut ja ruostunut. Niin siihen sitten hitsata näppäsin tuommoisen ja hyvin valmisteltu paikka, niin on helppo piste paikalle ja tosiaan ihan männöö sama linja kuin se alkuperäinenkin tuolla, niin ei tarvii sitten murehtia, että milloinka se tuo murennoo tuosta ihan kokonaan, kun nyt on sitten niin sanotusti kempattu siihen uusi paikka. Ei oo sitten muutaman vuoden päästä, että oho, rupee tuolta mätänemään menemään läpi. Niin nyt saadaan piste hitsata sitten se uusi kylki tätä vasten. Elikkä se on ok. Sitten niin kuin aikaisemmin oli puhe, nyt tarvitaan näitä tekemään. Siellä on tuo kohta hyvin merkattuna, mihin kohdit tulee kaasupoliin. Ja nyt kuitenkin ihan aloitetta sillä helpommasta kohdasta tässä asennossa, kun auto on, niin ruvetaan tuosta korjaamaan nuo ruostet pois. Kuvaillaan sieltä välillä pikkusen, mutta en ihan koko aikaa kuvaa, niin ei ole ihan niin tylsää katsottavaa. Mutta ei siinä, rälläköijän palaa pois ja syynättää, että mitään sieltä oikein rupeaa löytymään. Ja sellaastahan sieltä löytyy. Elikkä siihen saa pikkupaikan tehdä. Tästä ei näytä pahalta. No, tuolla on sitten alempana toinen niin reikä. Mutta siitä pitää sisäpuolelta ei oo palaa pois. Katso, että mitte sieltä löytyy. Mutta ei siinä kemppiä taas tulille. Ei kun reikä umppe. Nyt se ruppes olemaan hitsaus valmiina. Ja koska tänne jää puhasta peltiä tuommoiset palaset nyt tämän aukaisun jälkeen, niin pistetään tämmöstä Würtin Rust Stop Quattro, eli hitsauspohja maalia, niin suihkutellaan sitä tuonne, että ei jää sitten ruoste muhimaan. Niin saapahan ainakin jonkun suojan sinne. Ei juuri pölyä ja tämä on aika lailla tämmöstä sinkkimaaliolosta. Ja saattaa ollakin. Mutta nyt se jää semmosena sinne. Noin. Nätisti hiottuna semmonen
semmonen siihen jää, eli sitten kun väripinnassa, niin eipä sitä juuri erotakaan, että sitä on korjattu. Saumatahan ne pitää nuokki, että ei sitten lähde siitä ruostumaan, mutta yksi paikka vähemmän. Mutta onneksi ihan älyttömästi on ainakaan kun verit tosi edellisen. Se on nyt siitä terve, ei ennen kuraa tuonne sisälle lentäs. Eikä mä niistä tuonne koteloon sisseenkin. Ja niin se vaan ruppee kylki asettumaan pikkuhiljaa tännekin ja tosiaan sisälokaari siellä ruppee muottonsa ottamaan. Ja niin kuin joku tuolla aikaisemmalla videolla tuumasta, ei se ehkä ihan niin helppo oo, että tosiaan vaan pisteet auki ja ei kun pelti irti, mutta kyllä se käytännössä on niin helppo, että tällä puolella se lähti paljon helpommin, koska tiesi jo mitenkä se toimii. Toisella puolella meni vähän opetteluksi, mutta tällä puolella oli jo sillä varma tieto, niin kyllä se niin kuin hommana on helppo, että ei ainakaan kannata harrastusta arastaa sen takia, että tulee uusia juttuja. Koska tämä on tosi mukava, että jatkuvan tulee jotain uutta, niin ei käy tylsäksi tämä homma. Ja sitten kun se on itselle mielekästä tekemistä, niin se on oikein mukava olla tallilla ja siinä unohtaa kaikki muut murheet just silloin, kun sä oot rakentamassa sitä autoa. Ja siinä mietit sitä, että kyllä tämä tästä valmistuu ja on sitten viimeisen päällä itse rakennettu, niin ei kun vaan tums uppia. Mutta ensi kerralla ruvetaan ruostevauriota luultavasti korjailemaan. Ja katsotaan taas sitten, että mitä muuta sitä kerittyy sinne. Mutta kiitos kun katsoit videon. Jätähän kommenttia, tykkää videosta. Jos et vielä tilana kanavaa, niin pistähän viimeistään nyt tilluuseen. Myönnähän teidän kanssa taas ensi viikon loppuna. Se on morjes!